Oikein lämpimät onnittelunne IFK:lle mestaruudesta. Koko stadi huokaisi, kun 13 kauden korpivaellus on nyt vihdoin ohi. IFK voitti, koska kyse oli 3 vuoden loogisesta, kärsivällisestä ja sitkeästä prosessista. Paitsi, että tämä oli tietysti pelaajien, valmentajien, huoltajien mestaruus, se oli ehdottomasti myös seurajohdon mestaruus. Kuten jo 3 sarjan aikana osoitin, Kari Jalosen joukot osuivat kultasuoneen sillä, että punaiset kykenivät yhdistämään pelaamisessaan modernin lätkän ja IFK:n brändijääkiekon. Tässä mielessä aivan erityistä oli puolivälierä-sarja Jokereita vastaan. Jokerit oli aivan loistava. Jokerit pakotti IFK:lta tavallaan esiin tällaisia kiekkokontrollitekoja. On valtavan hieno asia ja suomalaisen jääkiekkoilun etu, että tällä hetkellä sekä IFK ja Jokerit tuntuvat olevan voimissaan. Ville Peltosesta on sanottu varmaan jo aivan kaikki, mutta otan vielä yhden näkökulman kapteenista esiin. Hän on pelaaja, joka ei notkahtele niinäkään hetkinä johtajaominaisuuksiltaan, kun oma juttu ei ole aivan parhaimmillaan. Niitä oli yllättävän paljon näissä kevään sarjoissa, mutta kaiken aikaa Peltonen johti joukkojaan pää pystyssä ylvästi edestäpäin. Tämä on kapteeniominaisuus, jollaista ei ole monellakaan jääkiekkoilijalla koko maailmassa. Ja vielä kerran tähän lopuksi koko Ruoskan trio, tuolta maaginen TJE ja tuolta takaa mystinen Mr. Jet ja allekirjoittanut Don Johtava. Onnittelemme IFK:ta.